Katsotaan tämä varakkaan taklaus Kivihalmeeseen vielä erän lopulla. Eli tästä varakkaalle 2 minuutin rangaistus estämisestä lopulta. Aika siinä ja siinä tilanne noksu. Kyllä. Ja tota varmaan kelaillaan useampaa otteeseen vielä kurinpidon toimesta, mutta niin vaikea sanoa tuosta noin, että onko se liian ylällä vai ei. Se on siinä ja siinä. Katsotaan uudelleen vielä samaan aikaan. Kyllä toi päätös sillä siihen malli retkahtaa, että mutta toi meidän monitorit ehkä täällä ihan parhaimpia nyt on, pystytään katsoa sen niin tarkasti, mutta se, että tuossa niinku alhaalta ylöspäin tulee toi varakkaan taklaus, niin kyllä se on tosi rajamailla kuitenkin toi taklaus. Ja sit se malisen vielä törmäys takapäin, niin se huonontaa tuota tilannetta. Kyllä toi vähän pahalta näyttää täältä näin.